Jumalan lauta, jos mä jotain vihaan, niin koirahakkaaja ja karaoke-laulaja. Pitäis lailla kieltää sellainen mölyidiotismi. Milloin Kotkassa tänä kesänä nämä karaoken SM-kilpailut? Lähde mukaan. Tää on sama kuin joku kaljajuoni Suomen mestaruus tai sammumisen. Mikäs helvetin hoopo se sinä on? Arto Mulkonsaari, DI, kemian ala. Arto kotiin! Eikö sinua kiinnosta mikä muu kuin sun äitis? Katko se hyvä mies nyt tässä napanuorassa, ennen kuin täällä alkaa kasvaa uusia. Minä vien sinut sinne. Sissumaleja, tulee kiva reissu. Tankkasin bensaa, vaikka diiseliä piti laittaa, kyllä. Kumipukki. Ja se tunkki on meillä. Sä noudatat mun laatimaa harjoitusohjelmaa ja rentoudu, herran tähden. Mä en oo sillä lailla esiintymishaluinen persoon. Ootko kunnon känniä kokeillut? Me ei oikeastaan olla tunnettu koskaan sellaisia ihmisiä. Sä tietenkin ylivireinen. Otapas heti puolikas nukahtamislääkeemme saman tien nukkumaan. Eikö laulajat rentoudu perinteisesti kirkkaalla viinalla? Ei. Kirkas viina ja kirkas ääni. Mitä helvettiä? Mä en oo koskaan tehnyt mitään tällaista. No toi kuulostaa vähän tylsältä. Hyvä suoritus. Kumminkin. Kiitos. Joskushan isäs toivoi, että sä olisit ollut homo. Ei. Olis saatu vävyksi joku semmonen hauska drag queen. No niin, äiti. Kaikella rakkaudella. Hey!